Tervetuloa mun puolikkaaseen päivään mukaan. Kello on jo 1. Mä oon ihan super innoissani. Me ollaan menossa Jonin kanssa grillaamaan. Siinä me oikea kämpä pihalla, siis niinku siinä kerrostalopihalla on 2 pallogrilliä, jotka on niinku ihan yleisessä käytössä. Mä oon ihan super innoissani, koska me ollaan kerran grillattu yhdessä ja se oli ihan tosi upea tapa viettää aikaa yhdessä. Ja mä tykkäsin siitä ihan sikana. Ja siis me ei ollut kesällä kertaakaan keritty tekemään yhdessä mitään tällaista sen takia, koska mä olin koko kesäosastolla, mikä vituttaa mua vähän, mutta onneksi siellä on nyt niinku noi hienoja keleiviä, niin voi ottaa sitä menetettyä kesää vähän takaisin. Ja koska ruoan laittaminen on muutenkin ihan parasta, niin mä oon senkin takia tosi innoissani, koska mulla on tosiaan kokkiopinnot kesken ja ruoan laittaminen on vaan niin ihanaa. Mut tervetuloa mun päivääni mukaan. Pääsitte meidän mukaan grillaamaan. Vielä noin puoli tuntia. Mulla ei ole sitä korttia, niin pitää tehdä niin, että Joni tulee, niin mä siirrän se ei tilillä rahaa. Miksi tää suomen puhuminen ei onnistu tänään? Niin mä siirrän se tilillä rahaa, niin sit mä voin niinku Joni-kortilla ostaa ne ainekset. Mä laitoin itselleni vähän meikkiä. Se on niin lämmin, että sulaa naamalla, jos mä laitan mitään muuta. Mä laitan pelkkää ripsaria. Mutta tosiaan puolen tunnin päästä Joni tulee, niin päästään kauppaan. Täytyy muuten sanoa, että musta tosi ihanaa, että Joni on niin kuin innostunut tästä muun harrastuksesta, kun se tekee elämästä paljon helpompaa, kun me ollaan kuitenkin tosi paljon yhdessä, niin ei tarvii miettiä, että milloin voi lyödä lampun. En ymmärrä itseäni, mutta siis niin ei tarvii miettiä sitä, että milloin voi lyödä kamera päällä, että voiko ne kuvat videoa, koska Joni mielellään tulee mun videoihin. Ja kaikkea muut vastaavaa, että sitä ei haittaa, jos mä kuvaan. Se on helpottanut elämää aika huomattavasti, kun aluksi oli vähän tätä hommaa vastaan. Olemme linkkarissa kohti kauppaa. Kyllä. Hei, Jonilla on uudet hiukset. On. Se värjäsi ne mustaksi. Ihan sikasuunen. Niin, nyt olemme saapuneet kauppaan. Mitä helvettiä sä teet? Sujahtelen. Otetaan tuorijuustoa. Otetaan jotain ruoho. Eikö otetaan ruohosipulia? Joo. Sitten vielä folioniin. Ja ready. Eikö täällä vittu tuorekelmua vaan? Eikö missä? Tossa folioa. Niin eli homman nimi olisi se, että me tehdään kasvisnyyttejä, johon me laitetaan näitä. Sitten me laitetaan sinne perunaa ja sitten me laitetaan siihen päälle tätä. Sitten meillä on muutama kaslerpihvi. Ja sitten jälkiruuaksi me grillataan sydämen muotoisia vaahtokarkkeja. Elikkä siis mä leikkaan nyt tässä näitä perunoita ja sen jälkeen mä laitan noin ja sitten me laitetaan sinne vielä tätä. Se on valmiiksi perunaa, mutta leikkaistaan vähän lisää perunaa sen takia, koska peruna on kaikkein paras ruoka, mitä on olemassa. Ja sitten me laitetaan sinne vielä tätä. Ja sekoitetaan. Ai että tulee hyvä. Kyllä. Niin, nyt me laitetaan nämä kasvikset tän folio sisälle ja tehdään niistä nyyttejä. Ai että näyttää hyvältä. Ehkä paras mahdollinen grillisää, mut ainakaan ei sada. Grillimestari hommissa.
Siinä se palaa ja... Siinä se palaa ja kohta me grillataan. #oudottavat. Mä just tajusin, että mun pitää tehdä näin sydän vahtokarkealle, että mä voin syödä. Hyvä on. Meni pihvit grilliin. Mitä sä teet? Apina. Noi pitäis varmaan kohta kääntää. Ainakin näyttää siltä. Ai että näyttää hyvältä. Nyt on pihvit grillattu. Nyt on yyttien vuoro. Ne menee aika nopeasti. No niin, nyt päästään syömään. Näyttää ihan perkeleen hyvältä. Sitten video. No. Sanonko näin, että on? Nyt voi kyllä ihan oikeesti sanoa, että 5/5. Ihan vitun hyvää 6/5. Joo. Tuli tosi hyvää. Nyt me tehdään vielä kuuluisia popcorneita. Testivideo voipoppareista, mä en oo koskaan ennen maistanut niitä. On hyvä. Kiitos kun katsoitte videon. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!